Heipä hei! Täällä taas Fabe, Big Daddy, täällä joka lauantai taas täällä teillä. Elikkä, otetaanko vähän takkia pois, niin kun täällä vähän kuuma, tulee olemaan kuumat paikat, kun taas räjäytetään tätä pottia. Ja meillä on suuri potti tällä hetkellä, sika suuri, 300 €. Siitä lähdetään liikkeelle. Ihan pieni hetki. Ja jotkut tietää, että mulla on vähän niin kuin enemmänkin taitoa näitä kykyä. Eli minä näen itseäni myös tuossa toisessa telkarissa, mikä on hyvä juttu, mutta painetaan jostain napista, jotta saadaan live-kuva. Telkarista pitää nappia. Katsotaan, onko mulla teknisiä taitoja. Yleensä naiset on hyviä tässä. Oho. Oikein laitaan. Nyt mä sammutin sen, pistän päälle noin. Sitten tästä saadaan BB-kuva näkyviin, live-kuva. Katsotaan miten se onnistuu. Noin. Tadam! Tadam! Niin, minä osaan tän. Osaan hoitaa nämä tekniset hommat, mutta sinä kotona voit soittaa tähän numeroon 0700860